Kun on alkuun päästy, niin jatketaan eteenpäin. Täällä on Protherilta Sami Kivelä. Tervetuloa Sami. Moikka Satu. Mitä te tänään täällä esittelette? No, meillä on oikeastaan erilaisia tulostusratkaisuja siellä. Meillä on ollut tarrakirjoittimia, meillä löytyy mobiilitulostamista, löytyy bisneskäyttöä mustesuihkulaitteella, millä pystyt tulostamaan A3 mustesuihku tämmöisiä sivuja. Eli monenlaista tulostamista löytyy meidän standilta. Mä aamulla vähän kiertelin teidän osastolla ja tutustuttiin myös muutamaan uutuustuotteeseen. Kerro vähän niistä. No, tarrakirjoitin puoli oikeastaan uusiutunut tosi paljon, eli toimistokäyttöön suunnattuja laitteita löytyy uusia ja sitten myöskin teollisuuteen olevia laitteita, eli siellä on paljon hienoa. Ja sitten tosissaan mustesuihkumaailma yleisestikin muuttuu paljon ja siellä on uusia ratkaisuja. Mobiilitulostaminen yleistyy, että moni sanoo, että tulostaminen vähentyy, mutta oikeastaan se muuttaa pikkasen muotoa. Minkä takia kannattaa valita Prother? No, meillä on ollut aina laadukkaat tuotteet. Meillä on ollut oikeastaan, mistä meidät tunnetaan, niin on P2P-tuotteet siellä. Eli laitteet toimii. Meillä on erittäin kattava takuukin, eli meiltä löytyy 3 vuoden laitevaihtotakuu. Eli jos haluaa semmoisen toimivan hyvän laitteen, niin vaihtoehto on varmasti Prother. Kiitoksia Sami, oikein mukavaa messupäivää. Kiitos sulle.